Laita nyt jalat sinne, vaan meet istumaan. Jalkojan tonne, kun mä en saa niistä pois. Laita nyt jalat sinne ja meet istumaan. Sun täytyy nyt kokeilla se. Nyt meet istumaan sitten poljet. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Ei ole. Kääntyy, kun menet nyt istumaan siihen. Eihän se voi kääntyä, jos sä noin sitä pidät ja ajattelet. Nyt menet istumaan vaan siihen. Kyllä sä tuolla pääset hyvin Malmillekin. Meet nyt koittamaan. Eihän se voi kaatua, kun takana on 2 pyörää edessä 1. Eihän se ole mahdotonta, että se kaatuu. Nythän se kaatuisi jo, jos sä lasket irti siitä. Varo, ettei se kaadu se pyörä. Jos sä lasket siitä ohjaustarvosta käden, niin se kaatuu. Meet nyt kyytiin siihen ja ajat. Käy. Nyt ajat sillä. Käyt kääntymässä tuossa tiellä ja tuut takaisin. Ei tuu, kyllä ne varoo. Käyt kääntymässä siellä tiellä ja sit tuut takaisin. Kyllä se toimii. Toihan on helppo ajaa vielä, kun on tommonen. Täytyyhän sun nyt kokeilla se. Ai nyt se on sitten kengät pitäisi vaihtaa, ajokengät. Kukaan ei saa nähdä. Eihän ne näe, kun lähdet ajamaan. Kissakin kattoo. Niin. No se ei haittaa, jos kissa kattoo. Meet nyt ajamaan vaan. Nää on niin pahat nää kengät. No ajaa pitää